Moi! Hei, mä ajattelin laittaa sellaisen videon teille, koska mulla on ollut matkassa tässä keväiseltään, jo kesäiseltään, tommonen luonnoskirja, jonka oon tehnyt itse hyvillä hienoilla ohjeilla. Ja nyt mun luonnoskirja alkaa tulla aika täyteen. Mä voisin näyttää, että minkälainen luonnoskirja tää on. Tää malli ja ajatus tässä. Tää on nimeltänsä Australian Piano Hinge Sketchbook. Piano Hinge Book. Ja ajatus tässä on se, että tässä on siis se vähän niinku pianon koskettimet täällä taustalla. Tää kirjan selkä on siis sellainen, joka aavistuksen joustaa, mikä tarkoittaa, että jos sun kirjan sivut sattumalta sattuisi olemaan semmosia, että sä haluaisit niihin lykätä vaikka monta kerrosta paperia päällekkäin ja askarrella jotain paksusti, niin tää ei jää sillai mahdollisimman ohkoiseksi, vaan se mahdollistaa sen, että sulla on siellä kirjan sivujen väleissä myös jotain. Sitten sä voit päättää itse, että minkälaisia sivuja sä tänne kirjan sisälle teet. Tää on nyt A4 kokoisista papereista taiteltu, ja jokainen aukeama on semmonen, että sä voit jokaisen aukeaman tarvittaessa myöskin, näytän täältä, sä voit tarvittaessa jokaisen aukeaman myöskin napata täältä irralleen. Jos sattuis käymään niin, että sulla tuli virhelyönti ja sä tarvitkin tähän kohti just jonkun toisenlaisen aukeaman kuin mitä sulla onkaan, niin tää kirja on sidottu sillä tavalla, että täällä on tämmösiä kartonkisia, paperisia pystyrantuja, jotka on kiinni taitellussa haitarissa. Ja kun sä otat tämän rannun pois, vaikkapas nyt sitten näin, niin sä voit täältä napata yksittäisen aukeaman pois, tai sitten laittaa yksittäisen aukeaman jotain muuta siihen tilalle. Tää on ollut musta ihan mielettömän hyvä päiväkirja, muistikirja, luonnoskirja. Mä voisin käydä aavistuksen läpi näitä sivuja, että mitä mä oon tässä kevään aikana tänne tehnyt. Mä oon tehnyt itse netistä erilaisten opettajien taidetunteja ja semmoisia luovien harjoitusten tunteja. Ja nyt en osaa laittaa tätä yhdellä kädellä takaisin. Ehkä mä laitan näin päin, sit se onnistuu. Mun kirja alkaa siis olla aika täysi. Ja mä haluaisin tällaisen toisen, mutta musta on tylsä tehdä, tai voin tehdä itekin, ja teen mielellään ja oon tekemässä itselleni uuden tämmöisen kirjan, mutta mä voisin kutsua sut tekemään mun kanssa. Jos sua hotsittais tehdä tämmönen kirja, tää voi olla sulla päiväkirjana tai piirustelukirjana tai minkälaisena sä nyt sitten tykkäät. Tykkäätkään sitä pitää mulle, siitä tulee tämmönen taideasioiden luonnoskirja. Ja jos me käydään vähän läpi sitä, että mitä täällä on, niin materiaalit on sellaisia, että sä voit itse valita, että minkälaisilla materiaaleilla sä tän teet. Mulla nämä kannet on kierrätyspahvia. Nämä on sellaisesta jostain tämmöisestä niin kuin vesivärilehtiöstä. Toi takakansi. Ja sit mä oon vaan leikannut sen palasiksi. Ja tehnyt siitä etukannen ja takakannen. Sitten mulla on täällä kasa erilaisia papereita, ja mä oon kirjoittanut tänne näihin papereihin aina, että mikä näistä on mikä, niin sit mä tunnistan samalla kun mä tätä kirjaa täytän. Mulla on täällä vesiväripaperia, semmoista hyvälaatuista ja kallislaatuista vesiväripaperia, sitä on aina joku aukeama. Sitten mulla on ihan tavallista värillistä kopiopaperia. Sitten on tämmöisestä mixed media paperista tehty aukeama. Ja sitten taas on kopiopaperia. Välissä on semmosia harjunpaperista on löytänyt tämmösiä niinku värillisiä vähän paksumpia papereita. Melkein niinku, ei ihan kartonkipaksuisia, mutta semmosia niinku, vähän niinku ohkosta korttia. Ja näitä mä oon tänne vuorotellut. Siellä on välillä värillisiä, siellä on välillä valkoisia ja siellä on välillä kallisarvoisempia papereita ja siellä on välillä semmosia papereita, jotka ei ole alkuunkaan niin kallisarvoisia, eli niille ei ole ihan niin justiinsa. Se, mikä mua monesti pysähdytyttää tommosissa
taideprojekteissa on ensinnäkin se, että aika helposti käy niin, että jos mulla on semmoinen oikein valkoinen ja hieno ja kallisarvoisesta paperista rakennettu mahtava ja upea ja hinnokas luonnoskirja, niin mulle tulee helposti siitä semmoinen olo, että mä en uskalla avata sitä, mä en uskalla täyttää sitä, koska se on vähän turhan täydellinen. Ja on aina vaara, että mä pilaan sen. Jos mä sinne riipustelen jotain omia juttuja, niin meneekö se sitten niinku hyvä kallisarvoinen paperi pilalle siitä, että mä sinne riipustelen näillä mun niinku näillä käsillä ja tällä taidolla. Sitten mä huomaan myöskin, että jos mulla on pelkästään valkoista paperia ja iso valkoinen alue, joka pitäisi ruveta täyttämään, niin mä täytän sitä tosi varovasti ja mä en oikein uskalla aloittaa. Niin sen takia mä oon tähän mun kirjaan, minkä mä keväällä tein, niin mä tein päätöksen, että mä haluan tehdä tästä kirjasta semmoisen, että mulla olisi niinku se kynnys aukasta tää olisi mahdollisimman matala. Jolloin mä laitoin sinne värillisiä papereita, jotta kaikki ei olisi valkoisia, koska musta tuntuu, että niille värillisille papereille on vähän helpompi aloittaa jotain. Niissä ei ole ihan niin suurta kynnystä. Ja sitten täällä on ihan tavallista kartonkia, valkoista kartonkia, semmoista piirustelukartonkia, millä nyt ei ole ihan niin paljon väliä. Sitten siellä on hyvälaatuista vesivärikartonkia, vesiväripaperia myöskin niitä kohtia varten, jos on taideoppitunti, jossa tarvitaan paljon vettä tai käytetään kuossimaaleja tai vesivärejä tai jotain sellaista, mikä kastelee koko paperin. Ja sitten mä tiedän, että jos mä teen sitä semmoiselle huonolaatuiselle paperille, niin sitten mua harmittaa, kun se koko paperi on ihan semmoinen kurttunen ja ryppynen. Niin sen takia mä tein tän. Kaikki materiaalit, mitä mulla tässä kirjassa on sellaisia materiaaleja, mitä mulla sillä hetkellä sattui löytymään kotoa. Eli mä en hankkinut tähän ei ole hankittu mitään nimenomaan tätä varten. Nämä kansipaperit oli sellaisesta monivärisestä paperivalikoimasta, joka mulla on ollut muutaman vuoden ajan oottelemassa jotain korttiaskarteluja ja sun muita, ja mä päällystin sitten ne kovat kannet sillä. Mä laitoin ihan kopiopaperia tänne takakanteen ja etukanteen, ja etukanteen mä tein jo yhden tommosen taidetunnin. Myöskin tää oli Eulalia Mehian tunti, jonka mä tein huhtikuussa, ja tässä oli ajatuksena, että tehdään tommosia värikkäitä kukkia, ja tehdään värikkäät kukat sillä tavalla, että niissä käytetään semmosia materiaaleja, mitä kotoa löytyy, ja semmosia värejä, mitä kotoa löytyy. Tää on rakennettu siis sillä tavalla, että tässä on etukansi, ja sitten tässä on takakansi, ja sitten väliin tulee, mä oon tehnyt sinisestä ihan isosta kopiopaperista, koska sitä sattui löytymään, tulee tällaiset haitaritaitokset jokaisen aukeaman keskelle. Ja aina kun sulla paperi vaihtuu toisenlaiseksi, niin sulla tulee tänne tämmönen haitarin taitos. Eli nämä taitokset tehdään sillä tavalla nyt, niin kuin tehdään semmosia serpenttiinitaitoksia, kärmestaitoksia paperiin. Eli taitetaan puoliksi, ja sitten katsotaan, kun siitä tulee semmonen siksakki haitari. Ja sen lisäksi vähän paksummasta paperista, korttikartongista on leikattu sitten tämmöisiä pitkiä suipuloita, mitkä toimii sitten vähän niin kuin lukkoina täällä välissä. Nämä voi olla ihan mitä tahansa paperia. Ja mä ajattelin, että kun mä lähden tekemään uutta kirjaa, mulla on muutama värillinen paperi, on Harjun paperista käynyt hakemassa värillisiä papereita, sitten mulla on tuossa muutama noita vesiväripapereita, ja ajattelin tehdä toisen tämmöisen niin, että mä tekisin sitä hyvin samantyyppisesti, että siellä olisi myöskin niinku sitä edullista halpaa paperia, ja sitten siellä olisi pelkkää valkoista paperia, ja sitten siellä olisi kivaa vesiväripaperia niitä kohtia varten, jossa vesivärihommia tarvii tehdä. Ja sitten siellä voisi olla Harjun paperin värillisiä papereita. Nää ei kestä vettä paljon yhtään. Mä tohon kokeilin tehdä vesiväreillä se asiassa eilen, koska jälkikasvu matkusti San Franciscoon kuorokilpailuihin ja siellä on Golden Gate kuorofestari, niin mä kokeilin miltä tuntuisi maalata Golden Gate, ja sehän onnistui
vähintään kyseenalaisesti. Mutta tämä on siis ollut tosi ihana kirja. Tämä on ollut toisinaan mulla muistikirjana. Tästä en ehkä ihan erotu, kun on punainen kynä ja violetti paperi, mutta täällä oli vaikkapa Cine-aiheita kirjailtu tänne. Ja sitten on erilaisia taideoppitunteja, mitä on tehnyt tässä kevään aikana. Sitten me on oltu Yläkaupungin yössä tekemässä tanssiproduktiota Mishan kanssa ja tuolla on siihen ajatuksia. Tää on meidän kotiovi. Mutta täältä löytyy vaikka mitä ja kun tää alkaa olla nyt aika täysi, niin tarttis tehdä uusi. Tää oli kans ihana tämmönen vesivärioppitunti. Mä en oo mitenkään millään lailla harjaantunut vesivärien käyttäjä, niin testailtiin vähän, että minkälaisia asioita tulee ja tapahtuu. Täällä on käytetty ihan tavallista suolaa siihen, että tulee tommosia rakeita siihen tekemiseen. Kevätaikaan oli hyvä tehdä myöskin voikukkateoksia. Vielä on vähän tyhjää. Muutaman sivun voi tehdä. Tää on sellaisesta ruotsalaisen kuvittajan Kristina Hultkrantsin Patreon tämmöisestä viikoittaisesta haasteesta, jossa aina piirretään tai maalataan jotain, ja me piirrettiin ja maalailtiin tämmöisiä maisemia. Tää oli ruotsalainen tämmönen valokuva ruotsalaisesta puistosta. Ja täällä me käytiin Turussa puolison kanssa ja sieltä reistettiin Kultarantaan Naantaliin sinne presidentin kesäasunnolle. Niin tää oli presidentin kesäasunnolla oleva alkuperäisesti niinkön puutarhurin talo, mutta nyt siellä ei asu puutarhuria, kun puutarhuri asuu ihan omassa kotonansa. Tää oli kans niitä Kristiinan viikoittaisia harjoituksia. Tässä piti harjoitella tehdä joku tämmönen asetelma, napata kuva netistä jostain asetelmasta, jonka joku kuuluisa taiteilija on tehnyt, ja sitten kokeilla toteuttaa sitä eri tavoilla. Täällä on nyt niinku puuväreillä ja sitten on akryylimaaleilla tehty versio. Sitten tää oli ihan tosi hauska Wobbly Fantasy House taideoppitunti, mikä oli kauhean kiva tehdä. Säännöt oli hyvin suppeat ja ohjeet oli aivan hienot ja oli kauhean hauska saada tänne rantamaja aikaan. Täällä on myös päiväkirjamuistiinpanoja ja sitten on maisemia. Ja sitten se loppuu. Katsokaa nyt, siis ei ole kuin muutama enää tyhjä sivu, kunnes tarvitaan jotain uutta. Eli toivottaisin sut tervetulleeksi tekemään mun kanssa tällaisen kirjan. Mä olisin tekemässä tätä tällä viikolla, alkavalla viikolla, kun katsotaan lauantai 18. päivä. Olisi semmoinen päivä, milloin mulla olisi aikaa tehdä tätä, ja mä voisin tehdä tämän semmoisena ylimääräisenä annentuntien tuntina. Eli jos sua hotsittais tulla tekemään mun kanssa kirjaa, niin oisit oikein tervetullut tekemään lauantaina 18.7.2026. Ja me voitais aloitella puolen päivän aikaa kirjan sitomista. Sä voit ottaa omia A4-kokoisia papereita mukaan. Multa löytyy näitä väleihin tulevia hyviä papereita, mistä me voidaan leikata semmoisia pitkiä suiruja, että me saadaan sitä haitaria aikaiseksi. Niitä löytyy, mulla on semmoisia vanhoja leffajulisteita, joita voi leikata semmoisiksi oikein pitkiksi suiruiksi. Ja kun ne on leffajulisteita, niin niissä on hyvä semmonen napakka, se joustava ja napakka se paperi. Se ei ole ihan tämmönen näin kahiseva niin kuin kopiopaperi, mitä mä käytin tuossa ensimmäisessä. Ja sitten multa löytyy myöskin näitä tämmöisiä väleihin tulevia. Mutta jos sulla on jotain sellaista askartelukartonkia, mikä on A4-kokosta vähintäänkin, niin sit sä voit ottaa omia myöskin mukaan. Multa löytyy joitain papereita täältä. Mutta jos sä tykkäät, että sun kirjassa on jotain sellaista, mikä on niin kun sulle kallisarvoisen tärkeää, jos sulla on jotain tiettyä paperia, mitä sä haluat käyttää, niin ota ihmeessä omaa paperia matkaan mukaan ja laita sitä. Meiltä löytyy joitakin vaihtoehtoja ja niitähän voisit aina myöskin myöhemmin vaihdella. Tehdään sillain, toi on tommonen
vähän niin kuin pitkän linjan projekti, niin aloitellaan 12 aikaan 18. päivä 7. lauantaina. Aloitellaan puolen päivän aikaa ja askarrellaan 2 tuntia. Sitten pidetään lounastauko 2-4 ja sitten saat käydä kotona siinä välissä. Ja sitten 4-6 tullaan ja jatketaan. Ja sitten siinä vaiheessa, kun me on 4 tuntia askarreltu yhteensä, niin voi olla, että jollain kirja on jo valmis, mutta ainakin sulla on kaikki materiaalit sillä tavalla valmiit, että sä voit sit viedä sen kotiin ja sä osaat sen viimeistellä kotona sit loppuun. Taloudellisesti tämä voisi toimia sillä tavalla, että ne, kellä ihan semmoisella tavallisella annentuntien toimintametodilla, eli 10 € tai 8 € olisi kiertomaksu plus 5 € materiaalimaksu niille, jotka haluaa käyttää materiaalia täältä meiltä. Ja sitten jos käytät vähän materiaalia meiltä ja vähän kotoa, niin sitten sovitaan, että mikä se on se materiaalimaksu, paljonko oot lainaillut täältä. Mitään kirjoitusvälineitä et välttämättä tarvitse tai piirusteluvälineitä. Mutta jos ajattelet, että oot tosi nopeasti valmis, niin voit halutessasi ottaa jotain semmoista mukaan, niin sit sä voit aloittaa kirjan jo. Jos oot saanut sen valmiiksi ennen kaikkia muita. Australialainen pianoperäinen, pianoselkäinen luonnoskirja. Niin tuu tekee munkaan annentuntien kertamaksulla tai kausikortilla ja sitten 5 materiaalimaksulla, niin tuu tekee lauantaina 18.7. 12 aloitetaan ja 6 saakka mä varaisin teitä sillä tavalla, että mennään 12.2 ja askarrellaan, valmistellaan papereita ja leikellään sopivia juttuja. 2-4 pidetään lounastauko, saat siinä välissä käydä syömässä jossain tai puuhastella omiasi. Ja sitten 4-6 pidetään toinen osa sessio ja sit rakennellaan ja tehdään yhdessä. Tuu tekee munkaan. Jos et tuu tekee munkaan, niin mä teen yksin, riippumatta siitä, oot sä paikalla vai et. Mutta voisit hyvin tulla. Tää on siinä mielessä yksinkertainen, että siis alakouluikäiset kaverit, jos keskittymistä riittää askarteluun yhtään, niin tämähän on sillä lailla yksinkertainen, että alakouluikäiset kaverit, ehkä jopa eskari-ikäiset, jos keskittymiskyky riittää, niin voi ihan hyvin tehdä. Tässä ei ole mitään sellaista, missä telois itseänsä, eikä tässä vaadita kauhean paljon mitään semmoista niinku suurtaitoa. Jos sä saat taittaa paperin kahtia, niin siinä on aika lailla niinku kaikki. Mutta toki kun on kyseessä verrattain paksu kirja, niin se vaatii sitä, että sulla on työvaihe, jota sä saatat sitä samaa juttua tehdä vähän niin kuin sarjatyönä aavistuksen pidempään. Et sit jos tuntuu, että kärsivällisyys ei oikein kestä, niin se voi olla, että ihan mini pienet 3-4 vanhat ei ehkä jaksa askarrella ihan niin pitkästi ja keskittyneesti. Mut tuuppa tekee. Niin tehdään yhdessä. Sitten mä saan uuden kirjan. Haha, mä pääsen aloittamaan uutta. Ja sit sä saat tämmösen kirjan kotiin vietäväksi myöskin. Mä koitan järjestää vähän pahveja jostain ja sit mulla on näitä tämmösiä erilaisia papereita. Jos sulla on joku hieno taideteos, jonka oot itse tehnyt, jonka haluat laittaa koristuskanneksi, niin saat ehdottomasti ottaa semmosiakin mukaan, jos tuntuu siltä. Näin me mennään. Ja askarrellaan ylimääräistä yhdessä. Jep.